Minä olen Marjukka Leppänen ja minulla on paljon rakkaustarinoita vuosien varrelta. Minä olen tyttöpäätön TV-vammainen ja minä olin kaksonen ja keskonen. Ja jälkeen perhomuttiin, meidän tätä häntä kahtia. Synnyimme kaksoissiskoni kanssa 1953 Joensuussa. Siskoni syntyi jälkeeni ja olimme molemmat huonossa kunnossa. Oli pelko, että molemmat kuolisimme, joten meidät hätäkastettiin. Sain nimekseni Marjukka ja siskoni sai nimekseen Markitta. Minä taistelin henkeni edestä. Siskoni kuoli seuraavana päivänä. Ja niin minusta katosi puolikas jo ennen kuin aloitin elämäni. Ja oikeastaan koko elämäni etsin tuota toista puolikasta, joka olisi tuonut onnea elämääni. Rakkautta. Haluan kertoa teille tarinani. Jotta ymmärtäisitte. Haluan kertoa, että olen tavallinen ihminen kuin muut, niin kuin kaikki muut, jotka kaipaavat rakkautta. Niin minäkin, ja onnekas kun olen sitä myös saanut. Ja mun on ihana lapsuuden, niiden mielen vanhemmille. Minun ei peitetty mitenkään. Minun ystävien kanssa. Vaikka minne. Ja pojissakin oltiin. Poikien kanssa me tytöt leikimme yhdessä kotia. Minä olin ihastunut yhteen pahaan poikaan, Janneen. Esitin aina Jannen vaimoa. Hän oli minua hieman vanhempi ja halusin olla hänen kanssaan. Pääsinkin hyvin lähelle häntä ja olisin toivonut, että jotain olisi kehittynyt välillemme. Mutta Janne joutui huonoille teille ja hänet lähetettiin koulukotiin muualle. Näin häntä muutaman kerran sen jälkeen. Mutta hän oli muuttunut paljon. Kävin Lastenlinnassa 3 kuukauden jaksoissa ja noin pari kertaa vuodessa. Lastenlinna on siis lähinnä pitkäaikaissairaalle lapsille suunnattu sairaala Helsingissä. Itse kävin Lastenlinnassa kuntoutumassa ja erilaisissa lääkekokeiluissa sekä ihan koulussakin. 50- ja 60-luvuilla CP-vammasta ei välttämättä edes kovin paljon ymmärretty pienemmillä paikkakunnilla. Ajateltiin vain, että päässä on jotakin vikaa. Tuon alan lääkärit tavoitti parhaiten Etelä-Suomesta ja juuri Lastenlinnasta. Vuosien mittaan Lastenlinnasta tuli minulle hyvin tuttu paikka. Kun minut vietiin Lastenlinnaan, niin minulle jäi ikävä kotiväkeä ja usein itkin. Äidilleni oli vaikea jättää minua toisten hoidettavaksi. Lastenlinnassa viihdytin itseni laulamalla ja osasinkin monet laulut ulkoa, olipa laulu melkein mikä tahansa. Kuuntelin tarkkaan sanoja ja jos joku laulu merkitsi minulle erityisen paljon, opin sen parhaiten. Naapurin poikani. Me naapurin pojan.
kattomatta valkoisia hiiriä linnaa. Mutta me tehtiin siellä vankeenhoidossa vähän taisenlaista. 13-vuotiaana sain isältäni kolmipyörän. Odotin, että isä tulee töistä, että pääsisin pyöräilemään naapurin pojan luo. Hän kiinnitti jalat polkimiini ja tunsin ihanan vapauden tunteen polkiessani. Tunsin myös jännityksen tunteen lähestyessäni naapurin pojan taloa. Poika oli veljeni ystävä ja tapailinkin häntä aina salaa veljeltäni. Taisimme joskus pussatakin ja menimme salaa kihloihin. Olin muuttamassa Joensuusta seuraavana päivänä Helsinkiin, joten päätin rohkaistua viimeisenä iltana ja kosin häntä. Minulla oli sormukset meille. Toinen oli veljeni luokkasormus ja toisen löysin jostain. Naapurin poika sanoi vastaukseksi, mikä siinä. Silloin oli täysikuu. En nähnyt häntä enää koskaan, tai ainakaan tähän päivään asti. Olin ensimmäisiä CP-vammaisia lapsia Suomessa, joille tehtiin sellaisia leikkauksia, joiden uskottiin kohentavan kuntoa huomattavasti. Tämä tarkoitti sitä, että pakkoliikkeitäni saataisiin pois. Leikkausten myötä toiveena oli jopa sellainen, että minut saataisiin kävelevään kuntoon. Se oli suuren suuri haave. Haaveeksi se jäikin. Leikkaukset olivat käytännössä hyvin rankkoja ja sellaisia, että minut nukutettiin ja päästäni katkottiin hermoratoja. Ensimmäinen leikkaus onnistuikin aika hyvin ja se toi toivoa myös toiseen leikkaukseen. Se ei kuitenkaan onnistunut enää aivan niin hyvin. Tai se ei ainakaan kohentanut vointiani. Tulokset leikkauksesta havaitsin melkein heti leikkausten jälkeen. Sitten jäätiin pohtimaan kolmanteen leikkaukseen menoa, koska olin jo melko huonossa kunnossa. Mutta toivo oli suuri seuraavan leikkauksen onnistumisesta. Ajateltiin siten, että tuo kolmas leikkaus tulisi olemaan leikkauksista viimeinen. Hyvin paljon laitoimme sen varaan. Tuossa vaiheessa olin jo sen ikäinen, että vanhempani antoivat minun itse päättää, mitä teen leikkauksen suhteen. Kolmas leikkaus valitettavasti vei minut kuitenkin niin huonoon kuntoon, ettei sellaista osattu oikein odottaakaan. Pettyneitä oltiin meillä kotonakin, kun viimeinen leikkaus meni kaikista huonoiten. Tänä päivänä CP-vammaisia lapsia ei enää hoideta leikkaamalla, ainakaan siinä mittakaavassa, mitä omassa lapsuudessani. Omassa lapsuudessani CP-vammaan suhtauduttiin jotenkin sillä tavoin, että siitä voisi parantua. Ajateltiin siten, että jotakin tilalleni on pystyttävä tekemään. Ehkä vanhemmillani oli myös se toive, että leikkausten kautta kuntoni kohenisi vähintään sen verran, etten jäisi toisten avun varaan. Jossain määrin koin olleeni lääketieteen koekaniini, koska leikkauksia tehtiin niin monta. Ja aina vointiani yritettiin kohentaa. Kuitenkaan minua ei harmita, että osallistuin noihin leikkauksiin, sillä se oli parasta, mitä siihen aikaan pystyttiin tekemään. Jäin tietyllä tapaa historian kirjoihin noiden leikkausten myötä. Kun tänäkin päivänä syntyy CP-vammaisia lapsia, niin hoidot ovat jo muuttuneet aivan toisenlaisiksi. Ehkä jossakin jonkun pienen CP-vammaisen tytön äiti pohtii oikeita hoitoja hänen lapselleen. Just a coincidence that it coincides with my pigment. When the day is done. All the clouds were dead.
Ruskeasuolla eräs mertsi oli vähän ihastunut minuun, mutta minulla oli toisia ihastuksen kohteita. Koulussa en aina ollut kovin tunnollinen. Luokassakin lukutunneilla usein luin Reginaa ja sen aikaisia sydänsarjoja. Sitten jos kotoa tai jostakin muualta tuli kirjeitä, niin ne olivat koulukirjoja tärkeämpiä. Minulla on paljon hyviäkin muistoja Ruskeasuolta, niin harmittamaan on jäänyt moni asia. Ruskeasuon koulu oli tietynlainen sisäoppilaitos. Usein myös henkilökunta oli niin kiireinen, ettei minun annettu tehdä itse niitä toimia, joihin olisin pystynyt. Se oli surullista, sillä kuntoni noina aikoina taantui hyvin paljon. Nuorena minä menin vaunutalolle ja tervehti erikoisvapaattona kenttä-ilta. Ja ne laitettiin tarroja laulut mulle. Helsingissä menin huonompaa kuntoon nopeasti, joten palasin takaisin Joensuuhun. Asuin palvelutalossa ja osallistuin CP-leireille. Tutustuin siellä samanikäisiin ohjaajiin, joista tuli sydänystäviä. Joimme drinkkejä ravintolassa poikien kanssa ja hain poikia tanssimaan. He pitivät pyörätuolistani kiinni ja pyöräyttelivät minua. Olen yksinäinen. Kaipuu on suuri jotakin kohtaan, mutta en minä tiedä edes mitä odotan. Olen yksinäinen. Jos joku ei tulekaan sitä paikkaamaan. Onhan kevät, jota on odotettu. Tuleeko joku piristämään tätä elämää, etten ole niin yksin? Mutta olen mieluummin yksinäinen. Jos sinä oletkin sellainen, että et hyväksy minua semmoisena kuin olen, onko minun unohdettava onneni aika? Eräänä yönä pojat tulivat ikkunani alle soittamaan kitaraa. He lauloivat kuubalaisen serenaadin. Seuraavana päivänä he lähettivät minulle 5 keltaista ruusua. Keltaiset ruusut ovat lempikukkiani. Ne kuvastavat kateutta. Mihastuin, nuorenahan mihastuin. Niin rupesin poikkiin ja sitten mihastuin sidonsuun ja sinne. Olin rakastunut Uoleviin, joka kävi luonani kylässä, kun olin nuori.
Hän kävi usein, vaikka asui 500 kilometrin päässä. Sävel radioon laadin 10 kappaleen toivelistan, rakkauskappaleita Uoleville, joka oli poissa töistä, jotta pystyi kuuntelemaan ne. Hän soitti minulle, että piti niistä. Kuljimme yhdessä 4 vuotta, kun eräs päivä kuulin kamalia uutisia. Kuulin kaupungilta Uolevin menneen kihloihin jonkun toisen kanssa. Minusta tuntui, että sydämeni oli särjetty. Elämä oli lopussa ja kaikki oli mennyt hukkaan. Lähetin keltaisia ja punaisia kukkia hänelle. En laittanut nimeäni korttiin. Olin vihainen, olin surullinen, minkä takia minulle ei voinut kertoa asiaa suoraan. Hän arvasi kukkien väristä, kuka lähettäjä oli. Hän soitti minulle ja sanoi, ymmärräthän. Ja minä mietin, että mitä minun pitäisi ymmärtää. Uolevin mukana meni elämänhalut. Masennoin, en syönyt, en halunnut tehdä mitään. Kuvittelin, että Uolevi on elämäni mies. Muistan, kuinka kerran Uolevi tapasi vanhempani ja hän oli laittanut mustan puvun päälle, kuin vihjeten avioliiton lupauksista. Kaiken huippu oli, kun Uolevilta tuli postissa hääkutsu minulle. En mennyt. Avustajat huomasivat pahan oloni. Johtaja soitti minulle ja käski minun mennä psykologille, jos en puhuisi kellekään muulle. Pelkäsin leimautuvani hulluksi, mutta ystäväni rohkaisivat minut menemään kuitenkin. Kävin psykologilla 2 vuotta. Se oli minun yksin puheluani. En vielä silloin osannut kirjoittaa tunteistani niin hyvin. Psykologi sanoi, että minulla olisi runonlahjoja, ja se voisi olla kanavani purkaa tunteita, joten aloin kirjoittaa runoja. Se helpotti oloani. Siitä onkin aikaa, kun mua on viimeksi pyydetty kaasuksi. Etkä tainnut odottaa sitä nytkään? Suoraan sanottuna en. Eikö sulla todella ole ketään muuta Erkkaa? Mä nyt ajattelin kohteliaisuuttani pyytää sua, kun Liisallakin on muita kiireitä, mutta jos sua kerran kiinnostaa, niin... Odota. On se vaikea löytää vapaaehtoisia näin suuren tehtävän. Mä tulen mielelläni. Sähän voisit vaikka olla tälle ruusun terälehteen, minne teet mä tälleen kopperille. Ruusun piikkeen mä voin lähteä. Et piittis ärsyttää sitä. No mä vaan vitsailen. Mä oon niin onnellinen. Facebook merkitsee minulle ulkomaailmaan pääsyä. Minun maailmani on ollut joskus semmoistakin, etten ole saanut otettua ihmisiin yhteyttä muutoin kuin vain puhelimella, ja sekin on ollut hankalaa. Niihin aikoihin ei vammaisillakaan ollut käytössä hallintalaitteita. Nyt on sähköpostit ja älypuhelimet. Ne kaikki ovat hyviä keksintöjä. Minulle on tärkeää olla tekemisissä toisten ihmisten kanssa. Aika paljon olen yhteydessä ystäviini, kun avustajani ovat tauolla, niin tykkään kirjoitella tuttavieni kanssa. Sillä tavoin aikakin kuluu paremmin. Teksteihini tulee aika paljon kirjoitusvirheitä, mutta ystäväni kuitenkin ymmärtävät sen, mitä haluan heille sanoa, ja siitä olen kiitollinen. Hän on kunnon ihminen, ja hänellä on sydän paikallaan. Muistutat jotakin, jolla oli samanlainen. Tapa ottaa minut huomioon. Hän on vähän kuin äitini. Tai toisaalta, hän on kuin tyttäreni. Hän on sellainen tytär, jota en pystynyt itse saamaan. Hän oli mukana, kun kuuntelimme lauluja. Hän tarkoituksen minulle elämään toi. Ei toista löydy koskaan. Minun luokseni. Ei samanlaista löydy. Etsiä voin, mutta ei hänen laistaan löydy. Hän siellä on taas. Jo eteisestä kuuluu iloisia ääniä. Ymmärryksen hän toi minun maailmaani. Hän on nuori,
mutta sota-ajan jaloja ihmisiä muistuttaa. Hän auttaa kaikkia. Rakastan häntä paljon. En voi häntä unohtaa. Eräänä karkauspäivänä kosin yhtä perinnemiestä, johon olin hieman ihastunut, sillä hän oli auttanut minua unohtamaan Uolevin. Perinnemies kuitenkin päätti, että ostaisi minulle hamekankaan. Olin pettynyt jälleen kerran, mutta sain sentään valita kankaan itse. Valitsin sellaisen skottiruudullisen, josta teetimme minulle hameen. Käytin sitä paljon. Kyllä meillä oli ihan oikeasti intiimi suhde, mutta kosinnan epäonnistuttua jossain vaiheessa me vaan erottiin. Laitos mi laitos. Laitos ei tuntunut kodilta. Eikä erokaan oikeastaan tuntunut aidolta. Tai koko suhdekaan. Veljeni meni naimisiin ja minä tulin siitä vähän kateelliseksi. Minä päätin, että pystyn itsekin johonkin ja kosin Antero, erästä palvelutalon asukasta, joka melkein asui luonani. Hän sanoi kyllä ja vihdoinkin olin löytänyt puuttuvan puolikkaani. Sitten yhtäkkiä jouduin sairaalaan. Mutta minun oloani helpotti, kun Antero soitti sinne joka päivä. Olimme kihloissa noin 1,5 vuotta. Antero alkoi pikkuhiljaa rajoittaa elämääni. Anterokin käytti pyörätuolia, mutta pystyi käyttämään käsiään ja jalkojaan jonkun verran. Olin minä vähän ihastunut siihen, mutta enemmän halusin välttää yksinäisyyttä. Harrastimme seksiä kuin normaalikin pariskunta. Antero halusi minut sänkyyn jatkuvasti. En kerännyt tekemään muuta, eikä minulla ollut omaa elämää. Antero sai pakkosiirron toiseen laitokseen. Suutuin, ehkä Anterolle, ehkä enemmän elämälle, ja kaikki oli taas lopussa. Otin sormuksen sormestani ja heitin sen. Huusin Anterolle, että mene vaan. Antero soitteli perääni, mutta minä olin saanut tarpeekseni. En ole kuullut hänestä tämän jälkeen. Päätin aloittaa uuden elämän lämpimässä. Muutin Espanjaan ja siellä vietin seuraavat 20 vuotta. Otin aurinkoa ja flirttailin työmiehille. Ihastukset tuovat elämän iloa ja päivänpaistetta. Mielestäni kaikkien kuuluu saada tuntea ihastumisen tunteita. Espanjassa en kuitenkaan rakastunut kehenkään ja vietin paljon aikaani neljän seinän sisällä. Kirjoitin kirjeitä kotiin ja ystäville. En kirjoittanut ikinä Uoleville. Kirjoitin perinnemiehen ja hänen vaimolleen. Perinnemiehen vaimosta tuli minulle hyvä ystävä. Olen asunut omillani siitä lähtien, kun palasin Suomeen. Kaikki lähti siitä, kun täytin 55 vuotta ja avustajani ja minä lähdimme syntymäpäivämatkalle Turkkiin Alaniaan. Löysimme Suomi-baarin,
ja avustajani paljasti syntymäpäiväni, vaikken olisi halunnut sitä kertoa. Tilattiin sitten ruokia ja vähän juomiakin siinä, ja yhtäkkiä kaikki pojat tulivat laulamaan minulle onnittelulaulua. Ja niillä oli kakkukin valmiina. Silloin iskin silmäni tumman ja tuliseen turkkilaiseen. Toiset pojat olivat kateellisia huomiosta, jonka annoin turkkilaiselle. Pojat tanssivat baareissa ja kiusaavat kaikenikäisiä naisia. Siinä vaan istuttiin ja turkkilainen syötti ja juotti minua usein ja höpistiin kaikkea. Hänellä oli suomalainen tyttöystävä, mutta se ei minua haitannut. Siellä otettiin minut heti huomioon ja nautin huomiosta, jollaista en ollut saanut ennen, jollaista varmaan kukaan ei Suomessa saa. Suomalaiset miehet kun on järpäisiä, eivätkä näytä tunteitaan. Kun taas turkkilaiset ovat lämpimiä ja näyttävät kaiken hyvin avoimesti, jopa kilpailevat naisten huomiosta. Turkki on mulla ihastus. Mä otin teidän olemassa vastaan, kun minä olin. Mä tuntin se ihan lunta. Oletko sen takia siihen rakastunut? Sen matkan jälkeen minulla oli hirveä ikävä lämpimään maahan, lämpimää ihastustani ja kävinkin siellä vielä 9 kertaa, kunnes into alkoi laantua. Turkkilaisihastukseni tyttöystävä menehtyi, mutten koskaan kuullut turkkilaisen puhuvan hänestä. Hän alkoi vaikuttaa surulliselta ja ukkoontui kunnolla. En tiedä näenkö häntä enää ikinä. Luulen, että se oli siinä. Minusta tuntuu ihan hirveältä. Eräänä päivänä joku tuntematon mies soitti minulle. Hän oli lukenut kirjani, jonka turkkilainen on ripustanut seinälleen. Olin kirjoittanut kirjani rakkauskirjeenä turkkilaiselle. Mies soitti, koska kirjani oli ollut hänen mielestään koskettava. Hän halusi etsiä minut käsinsä ja kertoa terveisiä turkkilaiselta. Kerran vein turkkilaiselle Suomi-leijona hopeisen kaulakorun. Halusin, että hän muistaa minua ja että olen olemassa ja että ihailen häntä ja hänen Suomen leijonamaista luonnettaan. Hän käyttikin sitä joskus. Turkkilainen vitsaili aina, jos kävin muiden baareissa, että olen pettäjä. Ja lauloimme karaokessa Pettäjän tie. Ja taisi siinä hivuinen totuuden häivää olla, kun muiden baareissa käytiin, niin turkkilainen oli siitä oudon mustasukkainen. Minäkin olin mustasukkainen, kun turkkilainen jutteli muiden tyttöjen kanssa. En välittänyt kuitenkaan, koska olin niin pihkassa häneen. Vielä tuo turkosi väri muistuttaa minua turkkilaisesta. Enkä enää uskalla käyttää sitä maalatessa.
Onnemme aika oli vaikea, vaikka oli se ihanaakin. Nyt pitää tuoda se julki. Nyt se on tehtävä. Olihan meillä hyviä aikoja. Mutta nyt on unohdettava kaikki. Sinä olet ukkoutunut. Ei se ole sinun vikasi. Elämä on sellaista. Minäkin alan olla jo vanha nainen. Ja se oli vielä, minun säkönä kehreen mennyt. Se oli ihana, mutta se muutteli sen viidiksi ja voitti minulta kaikki repii minulta verrasta alas. Ja joulukuusen kautta ja monta kertaa ja hyppiä. Riku oli kokoomusta kissa. Kissan sain entiseltä avustajaltani. Riku oli maatiaiskissa eikä tottunut olemaan kahlittuna neljän seinän sisään. Se hyppi ja pudotteli tavaroita. Muut avustajat eivät oikein piitanneet Rikusta, mutta Riku oli tärkeä minulle. Vaikka annoin hänet pois. Hän oli tärkeä minulle, koska saatoin antaa hänelle hellyyttä ja rakkautta, jollaista en voinut antaa kenellekään. Se tuli sänkyyn viereeni kehräämään joka aamu 5:00. Se oli pehmeäpörröinen nökeränenä. Ja rakkaudetta on mun elämisen ilaa. Ilman rakkautta ei tule kukaan toimii. Olen siitä, että minä olen ollut niin paljon rakkauksia. Ja jälkeen paljon niin, jotta tämän, että ne tulee ymmärtämään minua. Olipa vammainen tai vammaton, niin jokainen ihminen on niin arvoinen. Rakkaus on semmoinen asia, joka jokainen ihminen voi kokea. Vain kerran. Vain kerran? Vain monta kertaa.